tosi siistiä, että oli niinku tolleen superfani tuossa edessä. Henna, hei, mitä sä odotat tältä illalta? No mä otan Almalta ainakin vielä parempaa kenkää kuin eilen. No mä odotan, että me päästään näkemään kaikki ihanat nähtävyydet tästä aurinkoisesta ja upeasta kaupungista. Siis kato, nää mätsää. Ei toi, nää. Tää meidän väri. Road trip, road trip, road trip, road. Keikan jälkeen, että sen mielestä oli tosi kiva, että me oltiin oltu niin mukana siinä sen keikassa ja bailattu sen kanssa niin kovasti. Mutta se sanoi myös sen, että koska se on tosi kiireinen, niin niiden piti lähteä seuraavaan paikkaan. Mutta se ei meitä haittaa, koska me ollaan silti yhtä isolla energialla mukana. Nyt täytyy kyllä myöntää, että vähän silmä painaa. Huomiseen päivään uudella innolla. Täytyy kyllä fiilaa Almaa ja sen tällaista keikkaelämää. Täytyy kyllä olla rankkaa, mutta silti, että se pystyy pistään parhaansa silti keikalle ja antaa kaikkeensa sen yleisöä varten. Se on tosi, tosi arvostettavaa kyllä. Tässä lukee, että hei, huomiseksi teillä on backstage passit, huomen bailu.